Kirja ensin järjestelmään. Avaa selain ja kirjoita osoitteeksi outlook.com/edu.vaasa.fi. Käytä sen jälkeen tunnuksiasi. Käytössäsi on useampi toiminto. Nyt keskitymme sähköpostiin eli Outlook-valikkoon. Tällä vasemmalla näet ensimmäiseksi suosikit ja nämä suosikkialueella olevat lokerot saapuneet lähetetyt ovat täsmälleen samat kuin tällä alempana. Saapuneet kansiossa ovat tietenkin sinulle lähetetyt viestit. Luonnokset lokerossa säilyvät ne keskeneräiset viestit, mitä olet ollut työstämässä, etkä ole vielä niitä lähettänyt. Eli jos haluat jatkaa jotain keskeneräistä viestiä, löydät sen täältä. Lähetetyt lokerossa ovat ne viestit, jotka ovat matkalla vastaanottajalle. Kun poistat viestin, se joutuu ensin tänne poistetut lokeroon. Ja sinun tulisi vielä kerran poistaa tämä viesti. Luomme nyt uuden viestin napsauttamalla uusi posti. Vastaanottajakenttään voi kirjoittaa ihan perinteisen sähköpostiosoitteen. Muista, että miukumauku saadaan aikaiseksi painamalla Alt-Gr ja 2. Jos lähetämme Vaasan kaupungin verkon sisäisesti, riittää, että kirjoitamme alkukirjaimet ja yhteystiedosta tulee sitten ne vaihtoehdot. Napsauttamalla tämä sähköpostin vastaanottaja tulee tämän viestin vastaanottajaksi. Voimme lisätä tähän useamman vastaanottajan. Aihekenttään tulisi kirjoittaa selkeä otsikko. Näin vastaanottaja avaa viestin ja lukee sen. Kun olen kirjoittanut tämän viestin, napsautan lähetä. Tämän jälkeen voin tarkistaa, että viesti löytyy lähetetyt lokerosta eikä luonnokset lokerosta. Nyt tiedän, että viesti on matkalla ja voin ainoastaan odottaa vastausta. Nyt sain vastauksen ja se näkyy tästä. Saapuneet lokeron vieressä on 1, joka tarkoittaa, että saapuneita lukemattomia viestejä on 1 kappale. Näen tästä, että Petra on lähettänyt minulle 1 näistä. Nyt kun napsautan tästä keskimmäisestä alueesta, viesti avautuu tähän oikeaan reunaan. Nyt voin tähän viestiin vastata ja tarkentaa, eli napsautan vastaa. Nyt haluan lähettää jonkun esimerkin, ja sen voi tehdä 2 eri tavalla. Lisään tähän viestiin liitteen, ja se näkyy siten linkkinä. Voin myös upottaa tähän viestiin kuvan. Voin tämän lisäksi lisätä tähän erillisen liitetiedoston. Liitetiedosto näkyy nyt linkkinä. Kun olen valmis, lähetän viestin. Nyt tässä näkyy, että kaikki tämän saman otsikon alla olevat viestit tulevat peräkkäin ja liittyvät
samaan keskusteluun. Tämä keskustelu näkyy myös täältä. Eli tässä otsikon vieressä on pieni kolmio, ja kun napsautan sitä, näen kaikki viestit, jotka liittyvät tähän samaan keskusteluun, eli threadiin.